suggested I make an appointment with Dr. Lam. Täällä pitäytyy vähän kierrellä ja kaarella. Tuollakin on tavaraa. Mä en vaan tarvis sit tavaraa. Nyt mä voin ottaa tänne. 3/4. Vähän arvasin, tietsä. Kyllä toi tuli taitaa silti olla vähän. It was his will to die, Delta. To serve the majority by protecting them from his lunacy. Your entire journey here is based on your refusal to do the same. Will you grant his request, knowing that he served the family? Rebirth, huh? Sure, you live forever, but minus your body. I like my body, kid. I don't feature the idea of my memories and personality being stored in the head of some saintly child, like just one more dusty old book in the library. Se meni kivasti istumaan siihen. Holy fuck! Tästä kun katsoo, niin se, ihan kuin siihen olisi tullut reikä koko jantteriin. Tuliko siihen reikä siihen jantteriin? Ei saatana. En mä oon sua sinne pistämisen. She tried to splice him into some kind of living saint who would calculate the common good and adhere to it tirelessly. Now he's become something unspeakable. Mother's philosophy is just as corrupt as Ryan's. By her standards, it would be better to have the entire world equally miserable than to allow us to strive in our own behalf. I have to get out of here. She was not meant to have a father, Delta. She was to be an heir to my life's work. And this is where they changed her, bonding her to you. The child she was died in this room. All right, sport, time to feed the fish. Head on back to Alexander's tank and put those plants in. Oh shit, nyt nähdään se jantteri. Eli boss fight tulossa. Tästä tuli Angeli. Thank you.
Se on muuten tuttipulla toi. Mä vasta nyt huomasin, että se on vitun tuttipulla se. Mistä se juo? Ei helvetti. Mä kyllä laitan kaikki miniturretit silloin päälle, kun jos tarvii taistella sit jantteriin vasta. Nyt on täydet miniturretikki. Big Sister. We put our eldest sister through a new regimen of physical and mental conditioning and suited her up with modified protector equipment of my design. The younger ones have dubbed her a Big Sister. Sadly, this is a stopgap. Between rogue splicers and the aging of the girls, we'll run out of viable little sisters soon. After that, the surface may be our only source. Sekin tuli kuin puskista, saatana. Mun ei pitänyt käyttää niitä slageja siihen, mutta näköjään meni. Deal with every little sister. Ei vi... The girls are whispering, father. They've left you a present at the Gatherer's Garden. Take it. Ne Big Sisteri on näköjään tulossa. Nyt taas Big Sisteri eka. Vittuukaan! Toi on näköjään vaikein tähän mennessä sen takia, koska se on viimeinen. Tai silleen viimeinen, koska nyt on kaikki Little Sisterit hoidettu. Se on vielä jossain täällä. Tyhjit siikkareilla vetä. Miks mä en tappanut noilla suoraan? Vittu, se kuoli saman tien. Joo, muutama. Holy fuck.
En mä oikein tarvi mitään muuta. Winter Blasti ehkä on ihan kiva. Mulla on vaan slotti. No, slotti tulee jossain vaiheessa. Okei, mä en tänne käydä vielä tuhlaamassa rahoja. Tänne. Ehkä vaan autohäkkeen. Noniin. Ready. Tuo oli ihan oma piikki. Son, you reeled him in. Now, use that console there to take a gene sample. It should print up a genetic key automatically. Siinä se on. You got the key to Lamb's hideout sport. Eleanor's down there. Now just head out to the Oxyfill station and use it. Ui saatana. Nyt me ollaan käyty kaikki alueet. Ei vittu, toi alue muuten aukee. Se on vittu, se on piilossa se. Joo, kuten sanoin, mä oon väärässä näköjään. The sample disposal button on the panel in front of you will administer a massive jolt of electricity to the tank. More than enough to kill me. Whatever I may say to dissuade you, do not listen. The man whose voice you hear now is long gone. As my mind fades, I find my thoughts turn to the suffering that Eleanor will be made to endure, and I am overcome with pity. But I can only offer my feeble prayers. Perhaps after my death, you can do more. Now, please, I ask you to grant me peace. Goodbye, my friend, and thank you. Joo.
Mä olin vääräs. Unohtakaa mitä mä sanoin silloin. Nyt on se boss fight. Huomasin nytten, kuinka vitun laiskasti tämä yksittäinen modelli on tehty. Aivan järkkyä, toi olisi pitänyt päästä läpi. Läpi millään. Tosta. Hei, nyt me mennään muuten alaspäin. Nyt me mennään alaspäin. Se on se viimeinen. Oh my fucking god. En mä tää tänään pysty pelaamaan loppuun. Mun piti lopettaa jo tunti sitten. Persephone. We're finally here. Find Eleanor, son, and fast. Her mama's got all Rapture dying to keep you two apart. Joo, en mä tänään pysty pelaamaan loppuun. Jes, jatketaan huomenna, mä jatkan tää ja pelaan tän loppuun, sit mä saan ensi viikolle tän done. Huh. Perse phone! Perse puhelin! The Denson Facility. Onni, se on loista. Perse puhelimessa ollaan nyt. Tää on sama päivä, vaikka mä tuossa äsken sanoin, että mä jatkan seuraavana päivänä. Mun on pakko tänään pelata tää loppu. Mä kävin vähän GTA:ta pelaamassa ja nyt mennään taas. Se GTA:ssa on tulossa se Tuner DLC. Niin käytiin vähän rahaa tekemässä. Se on perus 6 miljoonaa. Vähän Kaijo Periko grindattiin. Tässä olisi hyvä olla hieno maisema, mutta sit samalla tää on... Ui vittu! Come quickly! I'm trapped in a cage! Something's wrong! Hyvä vitun luoja, mitä helvettiä. Me ollaan näin syvällä, että se muuttuu valkoiseksi. Mitä vittua? Nyt me mennään pelastaa se meidän little sisteri. Se ei ehkä ole niin little enää, mutta... Kiva itse asiassa nähdä, minkä näköinen on vähän vanhempi little sisteri. Do you know why you are here? Have you any idea what my daughter has given you? As I watch you now, I envy your ignorance. You still believe. Mulla on vaan yksi solid. It's like daddy's home. Quarantine area. Hyvin huomaa, että...
Tää on aika lopussa. Tää peli. Se onneksi voi aborttaa. Hyvin huomioon, että on aika lopussa tää peli. Peli kun toi... No näköjään ei tää karttakaan sen hirveempi oo. Miksi musta tuntuu, että tää on niinku viimeinen leveli ennen bossia? Final bossia. Mä katoin sen niin pelitunteen, niin se menisi aika yksi yhteen nyt. Muutama näytti. Onks nää jotain aivopesu hommi? Tekeeks tää taas tätä? Persephone. Secret home of Sinclair Solutions. I bet against Andy Ryan's vision of harmony and rapture. Offered him a quiet place to send anybody who wasn't working out. And now I'm sitting on my own private think tank. Technically, Utopia shouldn't have much use for a detention facility. But if you do business as long as I have, well, you learn to pick a brand name from the writing on the wall. Joo, me ollaan niin syvällä. Vai onks toi... Toi voi olla itse asiassa Adamia, joka tuo tulee... Tulee läpi. Quarantine area. Tää näyttää... Joo, toi on Adamia. Täällä on kaikki Adamia vedetty sy... One with her. Holy fucking god, tää. That's her, son. Eleanor Lamb. No matter what you might be feeling right now, this is business. Get that cage open. She's coming with us. Joo, ei se ihan samalta näytä kuin noin pienemmät Little Sisterit. How will she remember us after this moment? I have placed my pieces on the board, as expected, as have you. Is this what she hoped for? Mother and father, locking eyes. Yet still we are blind. Goodbye, Subject Delta. And take heart, for you at least have escaped your legacy. Mitä vittuu kaks noita? Vittuuko? Puhelin vittu turpakin. Hei Siri! Stop! Heveihin. Ei
Hurry now. Quarantine chamber's waiting on you. Get in there. Your signal's ringing. You're here, I think. Mitähän se sanoi? Look at her, Delta. 10 years, and still she dreams of you. 50 seconds remaining. Do you know why Eleanor brought you here? She wanted a father. So she found a way to restore you in body and mind. Niin tossa se on. And she has been watching you ever since, exalting your every act as gospel. The girl lying on that bed is no longer my child, nor my life's work. She is a monster. Shaped by you alone, just as she has always wanted. 20 seconds remaining. But there is one detail of your mutual bond she failed to account for. Your body was designed to lapse into a coma when her heart ceases to beat. Eleanor, forgive me. Jumalauta. Watch him. His body is shutting down now, naturally. But if he dies of trauma, he will return elsewhere. Full restraints at all times. No one enters this room until he expires. Kuoliko se tyttö vai ei? Father, it's me, Eleanor. I'm so sorry. Mother stopped my heart long enough to sever our bond. Staying near me won't stop you from dying now. Or worse. But I can still help you escape. This little sister's brought you something that will allow you to take control of her. What? What the fuck? Ai tällaisena ne little sis. You have taken control of a little sister. You can now use vents. And gather Adam from bodies. Eli tällaisena se näkee. I know this feels a bit strange, Father. But now you can see through her eyes and tell her where to go. This is how I brought you back without Mother catching on. Now, first, let's get you out of here. Kaikki aseet on leikkiä. What the fuck? Tää on ihan vitu hienoa. Tää on ihan saatana hienoa. Ai, ei näytetty mitä siellä sisällä on, mutta... Good. Now, inside Mother's office, there's a way to unlock these chambers she's holding us in. Find a way to slip in there. Tämä on kyllä mielenkiintoista. Siis ykkösessä oli hienoa se, että pääsi pelaamaan Big Daddynä. Että sä muutit itsesi Big Daddyksi. Mut nyt kun sä olit koko tämän pelin Big Daddy. Eli periaatteessa jatkoit siitä, mikä Bioshock 1 jäi niinku siinä gameplayissä. Tää tarina ei ole niinku sama henkilö. Toi Big Daddy. Ei ole sama henkilö. Mun mielestä. Mut nyt niinku nähdään taas yksi. Osa.
osa niinku tätä... Ei helvetti. Mä haluaisin nähdä mitä täällä on sisällä, mutta... Office of Sophia Land. Should be a lever in here somewhere. Pull it, and it will unlock our cells. Attention! Augustus Sinclair has been sighted within the facility. He will attempt to reach Subject Delta. All family duties are hereby suspended until he is found. What Mother did to me left me very weak, or I would do this part myself. To save your life, I'm going to have to change. To be like you. From here, you should be able to locate the pieces of a Big Sister suit. Please, bring them to me. Eleanor is changing as Delta draws closer. In her sleep, she mutters about having witnessed moments from his journey here. She is beginning to resist the moral conditioning. Eleanor's bond with Delta is turning her from the daughter of the people back into a rebellious child whose voice I do not recognize. Worse, I suspect Eleanor of direct involvement in his return. I fear that to separate them, I may have to take measures for which I will be unable to forgive myself. Mother says that my condition is a blessing in disguise. She constantly reminds me that I was born for the express purpose of promoting her ideals. And now, she's trying to convince me to begin splicing with the same cocktail that drove Dr. Alexander mad. She thinks that my condition makes me immune to the damage. The surface is my only chance at freedom. But Mother took the one person I knew from above and murdered him in front of my eyes. Father, if I could only find a way to bring him back. Ne näkee sen oikeasti Angelon. Ne näkee vähän aikaa ton karun todellisuuden. Mielenkiintoista. Get over here, you goddamn puppet! Nice. Eli ne Daddy meets Aunt Crazy. Joo, nää Little Sisterit menee niinku tällaiseen oman pikku maailmaansa piiloon. 10 years, father. Stuck in this fever dream. Mother kept me sedated in order to perfect my mind with Adam. To her, the ideal child is a genius, serving the common good without questioning it. You have saved me from that. There's a piece of the suit in here, father. Find the rest and bring them back to me. Mielenkiintoista. Mitäs nää? Tässä on oikeesti kartta. Nice. Tämän pitäisi olla nyt siellä
Joo, toisella puolella huonetta. Täskään avautu. Ei tehnyt mitään. Ihme, ettei tää tarvi niinku omaa Big Daddyänsä tää yksilö. Niin sanotusti. I've been quarantined. But mother's unaware of the extent of my connections to the new little sisters. I don't just empathize with them. I can control them directly. They are my hands and my eyes now. Better yet, we have found father's body and took a gene sample. The other sisters are made from me in part. As they grow up in rapture, I feel it all. When you were with the little ones, they trusted you as their father, because of me. I've been quarantined, but mother's unaware of the extent of my connections to the new little sisters. I don't just empathize with them. I can control them directly. They are my hands and my eyes now. Better yet, we have found father's body. And took a gene sample. The girls are hiding the samples inside those dolls we used to make. It's only a matter of time before I work out a way to rig one of those Vita chambers to seek his genetic signature. And then, I can't wait to see Mother's face. Okay, tonne ei pääse. Täällä on käsinöitä. Tää on niin mielenkiintoista nää. What the fuck? Big sister weapon. Niin nyt mulla on ne kaikki kolme. Mother was right about one thing. I have been watching you, father. Studying the way you have treated others. And now I know who I am. I am free. After everything Mother has done to me, I am alive and sane enough to be curious about the sun. When you rescued my new sisters, I felt every one, and it gave me hope for the first time in years. Joo, se on vielä hengissä. Father is back, right under Mother's nose. I've contacted a woman named Tenenbaum through my sisters. We've worked out a way to free his mind inside that suit, to awaken the man inside the monster. Mother's entire belief structure is corrupt. And if I know one thing about Father, it's that he will believe and escape. Eleanor, it is time for you to accept your duty to the people. When you awake, you'll understand. No! Get away from me! Now, I will do the same for all the others. Starting with this one. Hän nyt näki jopa sen... We've done it, father. I'll be there soon. Nyt näki jopa sen, mitä tapahtuu, kun sä pelastat sen.
These suits always did make me think of you, Father. I guess I still remember you in shining armor. But now it's my turn to fight for you. Yksi pieni virhe vaan, mun mielestä toi oli toisinpäin toi. Take this plasmid. You can use it to call me to your side in a fight. Ah. Vittu toi hyvän näköinen puku toi. Big Sisterin puku. Nice. Jos mä löydän, niin mä vaihdan tuon noitten kahden plasmidin. Ja mä voin vaan painaa Z ja C ja vaihtaa niitten välillä. Niin, plasmidien sen järjestyksen. Niin, nyt me nähdään tää koko saatanan meistä kokonaisen. Se on kun se seisoo tuossa samalla. My life's work, and with it, my only daughter. But Rapture is the house of monsters. The surface will not have us. And now, we shall be buried as a family, side by side. Se on kun se niinku seisoo samalla kuin Big Sisterit. Oh God, she's going to drop this building into the trench. It's miles deep. We have to find Sinclair. Nyt kaavautu. Joo. This one died alone and afraid. Stand in our way and you'll get the same. Vittu toi on niin hieno. Se pysyy yllättävän kauan mukana. To inner Persephone. Me mennään syvemmälle persepuhelimeen. Syvemmälle perseeseen vaan. Let's go. Upstairs, father. Quickly. Upstairs. No enää hetki, mä täältä vähän ottelen asioita. Nyt mä otan taas ton kutsumisjutun, koska se hävisi. This is Sinclair's lifeboat, father. Out the window here. It's our only chance of escape. From what I know of Sinclair, he wouldn't just abandon it. Yes, Delta. What of Sinclair? The man who would sell paradise. And where is he now? Warning. A security curfew is now in effect. All cells and bulkheads are sealed until further notice. Oi vittu. This facility hangs over an ocean trench delta. The family has activated timed
charges within its foundations. Surrender before detonation, or we shall fall and be crushed in the abyss below. Mother has locked all of Persephone down, including the gangway leading to the lifeboat. We can reverse it from the holding wing if we hurry. Come on! Use the plasmid if you need me, Father. I'm going to have a look around. If you insist. Yhdeksätään pois. Ah, kyllä se pysyy. This is an emergency. Subject Delta has escaped. Elena Lam has turned on her own people. Stand and fight, or the Rapture family will fall together. Ah, se kun toi on Eleanori. Purchase Gene Upgrade. Health Upgrade. Vielä saa näköjään noitahan upgrade. Mut sit kaikki muut on samaa. Täällä on ollut geenipankkiassa. Tuo. Nyt mä säädän ne. Nyt sen pitäisi olla niinku... Ei. Pitääks ton sitten olla... tossa kohtaa? Eli jos mä haluan sen Eleanorin kasiin, niin mun pitää laittaa se ton tilalle. No niin, nyt se on oikein. Nyt mä voin jatkaa. Solid slugi. Tarvinko me mitään muut? Rivettä ei mulla on, noita on. Holy fuck, tää mappi on iso. Tää leveli.
Se muuten pysyy yllättävän kauan mukana. Se kuitenkin pystyy summonnaan heti saman tien, niin... varmaan ton ove. Onko se hyvä, kun nuo johdot lähtee tosta? We have to get you out of Rapture, Father. It's the only way I can save you now. Eli tonne. Ei saatana. Down here, so it'd probably be prudent to play along for a while, see where this goes. She says she'll let me keep my little fiefdom here in holding, as long as I agree to help supply her therapy sessions. No qualms there. These sorry buggers could use some rehabilitation. Oh fuck. Ei ollut yhtään niin vörtti. Se on muuten tää peli, mikä aiheuttaa ton. Tonne toi hiiri ei välillä toimi oikein. Koska äsken GTA:ssa ei mitään ongelmia. Heti kun mä tuun tähän peliin, niin heti alkaa ongelmat. Se on tää peli. Se niinku lagaa niin sanotusti. What you should have been. One final Alpha series, ready to die for the family. As Persephone's former owner, he is the ideal man to put you back in your cage. Mother's controlling Sinclair, Father, and he's got the master key. Catch him! Kid! Lamps in my head. I can't help myself. I have to fight just to talk. Left me my goddamn tongue to torture the bomb codes out of me. She wants me to stop you leaving. I... I'm sorry. Piti ostaa. Yeah.
Mä en kyllä tiedä mihinkä vittu mä tarvii enää rahaa, mutta... Kukahan monta mä oon näet saanut, koska se... Ätsi, yksi ätsimentti tulee 100 kohdalla ja se tuli jo tossa aikaisemmin. Here we are, locked away from the outside world. Suspended over a pit with no hope of release. And what's our charge? Ryan has no room for differences of opinion in his precious rapture. I hope the whole place comes crashing down around his ears. First aid ainakin löytyy. Siitä ei ole puutetta. Sinclair's lifeboat now. Delta cannot reach me here, but you can. You need not die with him. We shall return to the surface together if you will only step inside and accept your duty. Remember, Eleanor, Mummy loves you. Ah, yes. Mother's testing me. One last game. Fortunately, by now, I'm the world's foremost expert at breaking her rules. I've made my choice, Father. And if needs be, I'll die for it. Et sä nyt saat kuolla. Mä just yritän pelastaa sua. Saatana. Täällä on ollut bileet taas. Käynyt kaikkia. Niin kuin tässä suunnassa. Jos sinänsä mä haluan nyt pelata tän niin kuin loppuun asti periaatteessa. Kid, I'm sorry. I've locked you in. Nyt vähän niinku haluu. Lam's making me dance on her goddamn strings. I can't stop. No! You're gonna have to break in here and put me down. Wish there was another way, but I'd rather die. I am man than live like this. God, he's right, Father. Mother's betting you'll die in here or that I'll abandon you before the bombs detonate. We can't save Sinclair now. We need that key from him. Find the code to the watchtower, or work out a way to draw him out. Elemental vampire. Sometimes you want more than to... Your level 3 elemental siphon of health from your head. Juu, kiitos. Tota mä en kyllä tarvi enää. No en kyllä tarvi noitakaan. Ah!
tuolla se mulkku. Tai siis ei se mulkku oo, vaan se on se jantteri vallattuna vaan. Son, I built this place and I did rent you out to those plasma trials up at Fontaine. And now I'm paying for it. Wish I had time to make amends. Take the lifeboat, it's all yours. Just don't leave me like this. I caught a glimpse of the warden entering the code to the tower today. Last two digits were 7 and 3. Didn't catch the rest. Maybe I can just figure it out, trial and error. Maintenance tunnel, yes, I remember. That could get you near enough to lure me out. Try it, kid. Hurry. 7-3. Good. Good, son. That's half the code. Now find the rest. Nyt mun pitää mennä. Se on jännä, että täällä on kuitenkin vielä tämä alue. Missäköhän vaiheessa tänne mennä? Gift to you, and with each decision you twisted her into your own image. Sinclair has no such choice, yet in its absence he serves the world unerringly. He is now the better man. That's the full code, kid. You've done it. Now just come on in here and put me down easy. Hey, Murphy, it's Dodge. A little baby. Toku tää on vaikee. Nähä, tuolla on. Onks tuolla huone? You found out the warden's code. Send a message to my cell in block A, telling me where you hid the code. And I'll consider your debts paid. Kun mä en halua mennä liian pitkälle. Jos mä löydänkin jotain. Missä se on? Eikö se on toi? Täältä saa ton. Piti kyllä käyttää slageja, mutta en sitten käyttänyt. When you do me in, kid, don't blame yourself. I won't be able to stop from trying to gun you down, but
It helps to know that you'll stick it to Lamb after and let young Eleanor see the sun. Noni. Nyt mä oon käynyt. En oo vielä tuolla käynyt. Tää menee sitten loput. Kuka narmuttelee? Tarvitaan öljyä, saatana. Täällä on natisee paljon. Elemental sponge. Don't let being set on fire ruin your day with elemental sponge tonic. You'll get little bonus when your foes use the elements. When you are damaged by elemental attacks, you gain a small amount of Eve. Noit Little Sister juttuja ei enää tarvi, koska kaikki Little Sisterit tässä pelistä on käyty jo läpi. Hyvin vittu tää peli olisi kyllä perseessä pelaa näin. Okei, onks nyt kaikki käyty? Joo, kaikki paitsi toi yksi huone, mihinkä pitääkin mennä. Sinclair is moving, Father. Track him down. We need that key. So long, kid. Thank you. Sinclair is dead, Father. I'm so sorry. I don't know if you were close. When you're ready, take the key. Mukaan pystyy korjaamaan. Guess she figures they're irredeemable. Now I've got guys clamoring for the next fix of Adam, and I've got to pull teeth to squeeze any out of the good doctor. Guess I'm lucky her treatments get them too weak to storm the tower, or they'd have my guts for garters. Tosiaan huvikseen katsoa, minkälaiseksi toi pora muuttuu. Tässä on nyt hirveesti tullut noita nauhureita tässä pelin lopussa. Miksi emme pysty korjaamaan tätä? Now, Father, I'm afraid that ending the lockdown means releasing all the prisoners. So please, be ready before you use that key on the override switch. Siinä oli slotti. Mitäs kivaa täällä on? Okei. Okay. Ei mitään muuta kuin toi. Eli kohta tulee paskaa niskaa. Otetaan toi asettaa pois. Eipä se otetakaan. Override engaged. Ending security.
Ah, toi tuli paikka. Sinclair died a hero of the Rapture family, Delta. Was he a friend to you, or just a tool? Can you even grasp the difference? And Eleanor, you have chosen Subject Delta over your mother, your people, and the duty of your birth. So be it. You believe this craft will carry Delta to safety, like a spoilt child with a new toy. I have no choice but to take it away. Curfew lifted. All cell blocks open. All bulkhead seals released. Oh no. Mother's turned her attention to the lifeboat. We must go there, now! Done and dusted, Father. Nyt sit menti. Harmi kun noin ampumisäänet. Tässä Bioshockissa on sama juttu kuin tuossa ekassa, että noin äänet ei oikein mennä toimii välillä. Obsession will end her. You have left me without want. Before you die, I will take all that you hold dear. Sinclair is just another body in your wake. Voisiks tehdä jotain? Ah, ei tarvi enää tehdä. Missä se gooli on nyt? Mitä vittu, tuolla on ihan uusi aluekin. No mä haluun tuolla infirmaris käydä. Joo, ei tässä ole. No ei tässä ole. Mennään vaan. Loppuun asti. Tuleekohan nyt sitten, että pitää mennä sinne vasemmalle? I was afraid of this. Mother has bombed out the ballast compressors, Father. The lifeboat will be too heavy to launch. Unless... Let me think. Tonne, infirmari. I think I can boil away the water and get the lifeboat to rise, but I can't generate that much heat alone. It's time to recruit the rest of Mother's little sisters. We're taking them with us. Head to the pediatric wards. Infirmari. Se kyllä taitaa olla infirmari. Hey. You have a multi-part goal. Press M and go to goal to... Okei. Okay. Hyvä, tällä pelin lopussa tulee tällainen uusi juttu. Niinku... Find a Pediatric Wardin Therapy Wing. Ah, eli tää on se, mistä me lähdetään menee. Eli se on ihan sama, kumpaa mennään nyt. Yes.
I won't let her take you from me again, Father. Hold on. Toi on varmaan ehjä, mutta tää peli, vaikka se tota palaa, niin se on varmaan ehjä. Onks täällä kaikki pikkutut? This is not a sermon. I will offer no insight. Every word I speak, you already know. Mother's people are starting to detonate the charges. We don't have long. Mikä vittu toi ääni oli? Sora face, santa. Täällä on tehty. My father was a physician. He raised me not to name, but to model. Where am I? Name. What the fuck did you do with my wife? Name. Let me out of this chair. Or death for the common good. He called it the triage imperative. And would laugh without smiling. Saanko mä tän oven auki? Siinä oli muutama potato chip. Ah, nyt niitä voi korjata. Yet the word means both good place and no place. We're almost to the pediatric ward. I expect we'll be fighting our way inside. Even in the name of it, we refuse to believe. And yet, we will forever seek utopia, driven always to want more, no matter how much we have. It is among the grandest of human ironies that our very drive to find utopia has kept us from abiding there. Hello, Mother. As you've always said, I shouldn't be allowed to wander the city in my condition. But without going outside, it's hard to hear much about the world. So I'm learning at home. This, I think, is a porcelain tea service in the style of Louis XV. Isn't that right? Now that's a fascinating sound. And this is called a stained glass window, handcrafted by your adoring flock. They've gone to a lot of trouble to capture your likeness, haven't they? Mikä vitun norsu täällä menee? Ah. Mietin, että löydänköhän mä kaikki nää.
Olisi kiva tietää, löytääkö nää... Tai tietää, mistä näkee nää. Että onks löytänyt nää kaikki diarit. Lämpiä Rapture. That was the proviso. You wanted her expertise, and now you have it. Ryan Industries is your client, and we require test candidates from among your charges. The protectors are short-lived. Lamb would be a messiah, correct? Well, sell her a sacrifice to save. Voi vitu vittu. Vittu mä tuhlasin näitä remote-juttuja, vaikka mä oisin voinut mennä ihan siihen viereenkin. Jännä, ettei täällä ollut mitään... Nauhuri. Teo, täytyy yrittää katsoa, että mistä mä näen, että kuinka monta nauhuria mä oon niinku kerännyt. Koska mä sain sen 100 nauhuria siitä 129 jo aikoja sitten, ja näitä on vaan tullut enemmän ja enemmän. So rosy for Lamb's little collective farm down here, no matter how much influence she's got with the inmates. She keeps feeding Ryan more and more her people for the Big Daddy program, in order to keep the rest of her flock alive. I think she's getting desperate. I ought to have Weir double the orderlies on all the major junctions. No niin, mennäs katsoa näitä. When you've cleared them out, I'll need a signal. Push the call button on the window there, and then I'll proceed. Call button? Me tarvitaan tuota SMG-turretti. Thank you.
Miten vittu mä... Se on tuo. I'll wake the children up. They're stronger than they know. With their help, I should be able to boil off the water and get us all out of here. Go on ahead, Father. I'll free them as quickly as I can, just as you showed me. Hienosti. Nyt me mennään sinne toiseen mestaan. You are not saving them, Delta. No matter how pure your intent. The surface is not paradise, but perdition. I would sooner see them drown. Look, Father. I know you may not have wanted a daughter, but love is just a chemical. We give it meaning by choice. I will be damned if I let Mother take you away from me again. Tuo oli muuten hyvä kuote. Mitäs vittua täällä nyt? Sitten mennään tänne. Toi kyllä, et muka pinnalla on huonompaa kuin täällä, niin vähän epäilen. That's another charge gone. We have to keep moving. If this building falls, we're all dead. Täällä on kamera jossa. Mitäs tämä? Tuolla. Tonne voi kiertää, hyvä. Mitäs tämä? Sinnekin varmaan voi kiertää. Ei ollut mitään muuta. No ei näköjään. Mä kyllä menen mieluummin tähän suuntaan. Jos mä pääsen. This is not a sermon. I will offer no insight. Every word. No, item sold out. Joo, haista vittu. You already know. Ah, tääkään ei auke. Eli jo, sinne joutuu menet. Joo, helvetti. Eleanor was to be a composite of all. Jumalauta, täällä on iron langeja. The first living utopian, serving the world at large with no regard for herself. To force consciousness on such a being is to tear its wings away. That was your gift to her, Delta.
just as she hoped. You must be very proud. Niin, jos joku ei tiedä mikä on Iron Lung, niin kannattaa googlata. Nykyään tollasia ei tarvi mennä, mutta jo yhdessä vaiheessa jossain 1900-luvun alussa ja puolessa välissä varmaan vielä. Ja taitaa olla vieläkin pari muutamia ihmisiä, ketkä joutuu, niin mennä tollaiseen laitteeseen, se pumppaa. Niinku, se on niinku metallikeuhko. Niitten, ketkä tollaisia joutuu olemaan aina vähän välillä. Tai melkein koko päivän aina. Niin, riippuen tyypistä, niin niiden keuhkot ei toimi oikein. Ja toi oli sellainen tyyli, miten se hoidetaan. Mutta ei mun mielestä uusia juttuja ei ole. Oh, koska kaikki on jostain 60-luvut uusimmat. Toiset laitteet. And he managed to take on all four of them at once. Snapping legs and arms, blood everywhere. They say one of the guys might not even wake up. I wish I could be that free. Niin ei kyllä nykyään enää se tollaseen Iron Lungiin voi joutua, mutta... Sinänsä surullista, että joku ihmiset on joutunut mennä. Tai joutunut käyttää tuollaista. Siinä niinku kroppa on tuolla ja pää on pihalla tuossa. Ja monesti siinä on joku peili tai vastaava, jos ne haluaa keskustella. Jonkun toisen kanssa. Jos ihmettelette, minkä takia mä tapan näitä, niin... Varmuuden vuoksi plus sitten... Vaan niitten hyvä kuolla ennen kuin tää koko paska... Tuluviin ja menee hevon helvettiin. I have my reasons. Steady, father. Don't let go now. Joo, nyt me kierretään tonne. Suoraan selkään. Ei vittu, niinku monessa pelissä saisi olla tällainen haulikka, että se lähtee kilometrin päähän. Niin pitäisi olla tollasia haulikoita, että ne lähtee ihan hevon helvettiin. Katsotaan. Tuolla on tollaan. Ja muuten aukee taas varmaan noi ovet. Koska noissa on tavaraa sisällä. Okay,
guess I had the wrong of it when it came to Dr. Lam. She explained how my cravings for control were rotting me out from the inside. We found all these incidents in my log where I made it easy for a convict to get the jump on me, just so I could bloody punish him. Christ. But I believe I can do some good down here now, with the family. Well, we have a shot at surviving the fucking bedlam going on up there. Maybe even take the city back. Toi oli muuten viimeinen Power to the People. Eli en saa tietää kaikkia aseiden ulkonäköä viritettynä. Sinänsä en mä niin kaikki olisi käyttänyt edes. Every eye for the wee. Okei. Okay. Täällä on niinku sitten oma reitti. Advising Dr. Lam on higher doses of sedatives to keep this from happening again. Okay. Sitten me mennään ihan perinteisesti joo täältä. Niille ei hirveesti helaa. Okei. Toi on se alakerta varmaan joo. Eli tuonne autopsipuolelle mä haluan mennä. Katsotaas nää vielä läpi. Tuntee, että mulla on niinku nytten endgame-hommat periaatteessa.
aseet muuten ees tippu. Toi näyttää hyvältä. Taidaan saada melkein kaikki tai kaikki näistä. When Dr. Lamb gave me my mandate to alleviate pain was to block its neural pathways. Now, the preliminary results were promising too, until some of the children started chewing their own tongues off out of ignorance. Need to sequester them away from the others so as not to cause undue stress on the remaining subjects. Otetaan toi mukaan. Hello. We're nearing another pediatric ward. It will be guarded, Father. Get ready. Father likes you. When you've cleared them out, I'll need a signal like before. Push the call button, and I'll proceed. Tämä on kyllä niin, jotenkin omalla tavallaan vähän typerää, että se käyttäytyy kuten Big Sister, vaikka se on vaan puvussa. Se olisi hyvä, jos se vähän käyttäytyisi eri lailla kuin Big Sister, koska se ei ole ihan täysin Big Sisterin vaatteessa niin kokonaan. I think... Yes, we're ready for the ballast tank. I can boil off the water and get us out of here. We must return to the docking platform, Father, now. Joo, musta tuntuu, että mä oon saanut nytten kaikki, tai ainakin 99%. Kaikista. Kaikista nauhoista. Nauhureista. You granted Eleanor the will to choose. And now, like a plague, she spreads it to those innocents. No sit lähdetään vittuun täältä. Hei, tuolla on pari huonetta, missä mä en ole käynyt. To be self-aware is a curse, Delta. You are damning them. Ei tänne suuntaan. Tänne. Näit mä en saanut auki.
biohazard area. Ihan kuin joku puhuis tonne. Pääsisikö niihin yläkautta? Ei oikein. Mä yritän nyt kattoo, et onks siellä mitään. Siellä ei näyttäisi olevan nauhuri. Joo, mä en näe nauhuria siellä. Jatketaan! Kohta päästään näkemään, miten tää loppuu. Tää on niinku yksi niistä peleistä, mistä haluu tietää sen lopun, eikä silleen, että ei, tää peli loppuu. Mä en sinänsä halua pitkittää tätä nyt yhtään. Tää on just sopivasti. Nyt pitäisi olla kaikki. Paitsi noin tietenkin noin kaksi biohazardia. Let's go. I'm stepping inside the ballast tank, Father. Come up to the glass once you're ready for me to begin. There's no going back once we start. You would rip my only daughter from her home and family and feed her to a world without hope. Though Utopia may die with her, I would sooner see us fall. Goodbye, Elena. Mother will be waiting for you. Here they come, Father. Hold them off until I can bring it to a boil. Nearly boiling. Vittu, se poilaa jo. Nää tulee. Mm.
water is gone. Release the docking mechanism. Yes, let's go. Let's release it! And end this shit. And do shit. The elevator to the lifeboat, it's flooded, Father. We have to equalize the pressure in here or the door won't open. Destroy those glass tubes to flood the room. Get to the elevator! Elevator. Ah, docking tunnel. Down there. Let's go! Then, Father, the rapture dream was over. You taught me that evil is just a word. Under the skin, it's simple pain. For you, mercy was victory. You sacrificed, you endured, and when given the chance, you forgave. Always. Mother believed this world was irredeemable, but she was wrong, Father. We are Utopia, you and I. And in forgiving, we left the door open for her. The rapture dream is over, but in waking, I am reborn. This world is not ready for me, yet here I am. It would be so easy to misjudge them. You are my conscience, Father, and I need you to guide me. Be with me now, Father. Your memories, your drives. And when I need you, you'll be there on my shoulder, whispering. If Utopia is not a place, but a people,
Then we must choose carefully, for the world is about to change. And in our story, Rapture was just the beginning. Holy shit. Ei helvetti, toi... Vittu toi... Aa, nää on vaan niin... Miks mä en oo pelannut näitä aikaisemmin? Aa, tässä voi niinku tulee yksi mun lemppari pelisarjoista nyt nopeesti. Niinku tarinallisesti. Gameplayltään ei ehkä, mutta siis tarinallisesti kyllä. Ja niinku koko... Koko niinku toi... Aa... Se, että me kuoltiin, tai tää hahmo, kellä pelattiin, niin kuoli tossa lopussa. Mut sen... Niinku... Consciousness... Niin meni sinne... Se on siinä Adamis kiinni. Niinku jännä konseptina, mutta toi on hyvä, kun tää peli jää vähän silleen, että ihan kun se niinku seuraava peli voisi olla sitten, että me pelataan Big Sisterillä tolla hahmolla, tolla mut kun mä tiedän jo nyt valmiiksi, että se ei oo. On seuraava, ei tuu ole tuolla veden alla. Vaan se tulee olemaan taivaalla. Nyt mua niinku rupeaa oikeasti kiinnostaa, että miten Bioshock 1 ja 2 yhdistyy Infiniteen? Kun sen mä tiedän, että Infinitessä on DLC:itä, jotka on sitten tuolla, missä Bioshock 1 ja 2 on, niin kuin alkuperäisissä mestoissa. Niin se voi olla, että se sitten, ne DLC:t sitten yhdistää nämä pelit. Se Infinite ja sitten nämä. Mun täytyy tutkia se. Holy shit, mikä concept design. Mun pitää tutkia se DLC, jos se DLC on single player pelattava niinku helposti, et se ei oo mikään multiplayer juttu, niin sit mä pelaan sen. Mut jos se on pelkästään multiplayer tai hyvin vaikeesti singleks pelattava, niin sitten mä en pelaa sitä, vaan mä siirryn Infiniteen. Mut joo, todellakin suosittelen tätä pelisarjaa. Tosin mä en suosittele kumpaakaan peliä sillä alkuperäisellä FOV:lla, Field of Viewlla, ellei sitten halua oikeesti kokea sitä alkuperäistä. Mä en todellakaan halunnut kokea sitä alkuperäistä. Ja mä en halunnut kokea tätä peliä vaikeammalla vaikeusasteella. Mikä on sinänsä hyvä, että mä nykyään oon hyväksynyt just tänne, että mä pelaan helpommilla vaikeusasteilla, koska tää on yksinkertaisesti mukavampaa. Mikä? Onks toi se äijä? Me ei muuten ikinä nähty sitä äijää kunnolla. Vittu, concept artti on niin hieno. Mut kuitenkin niinku... Oh. Mun piti sanoa jotain, mutta mä en nyt muista enää.
Mut joo, kannattaa pelata nää pelit, vaikka nää on vähän vanhempia jo. Niinku, no itelle nää ei oo vanhoja pelejä, nää ei tuu ikinä ole tän ikäiset pelit niinku vanhoi mulle todennäköisesti. Koska... nää on... jotenkin tuntuu, että niinku PS3 ja Xbox 360 eran pelit oli jo sen verran realistisen näköisiä, että se on ihan sama kuinka pitkä aika on, niin ne näyttää niinku pelattavilta. Niinku se, niinku siinä vaiheessa kontrollit ja tällä olisi ruvettu saamaan jo kuntoon. Kun taas joku PS2 ja PS1, varsinkin jo PS1-aikaiset pelit, niin monessa on niinku, ne on vähän kankeet jokut. Jokut. Tietenkin niissä on loistavia pelejä, löytyy PS1 ja 2. Mut musta tuntuu, että itelle tää era on, tulee aina olemaan se mun era. Ehkä just sen takia todennäköisesti tää on mun era just sen takia, koska ilman sitä, niin kuin, jos mä en olisi ikinä ostanut Xbox 360, mä en olisi tässä tilanteessa. Mä en olisi todennäköisesti tekemässä YouTubea. Varsinkaan tää porukka, kenen kanssa mä pelaan, ei olisi ikinä tapahtunut. Niin kuin, mun elämä olisi varmaan todennäköisesti ihan toisin päin. Joka on sinänsä vähän mielenkiintoista. Olisi niinku kiva nähdä, että mitä olisi tapahtunut, mutta se on sama aikaa. Mä oon ihan tyytyväinen tähän nykyiseen tilanteeseen. Mä oon niinku hyväksynyt tämän nykyisen tilanteen, että missä mennään. Enkä muuttaisi, no kyllä muuttaisin joitain asioita, mutta kuitenkin. Vittu, tuo concept artti on hieno. Mut joo, mä annan mennä tän nämä kreditsit ihan loppuun asti. Mä en tiedä itse asiassa, saako tätä Bioshock 1 ja 2 niitä alkuperäisiä kopioita enää Steamista, mutta ainakin ne uudelleen tehdyt. Tai ne niinku en... mitä ne on? Ne on kuitenkin parannellut versiot niin sanotusti. Niissä on jokut asiat huonommin kuin näissä alkuperäisissä ja jokut asiat on paremmin. Niin kuin esim. Kasvillisuutta on joissain kohtia enemmän. Enemmän niissä uudelleen tehdyissä. Mut sitten jokut sanoi, että ne uudelleen tehdyt olisi bugisempia. En sit tiedä. En tiedä, että voi olla, että seuraavan kerran, kun mä pelaan nämä pelit, tää ykkösen ja kakkosen, niin mä pelaan ne sillä mitä vittua tuossa lukee? Holy fuck. Mä en oo missään muussa pelissä nähnyt tällaista. Ellei ykkösessä ollut. Mut joo, jos mä pelaan nää ikinä uudelleen, mä pelaan ne niillä uudemmilla versioilla. Nehän on ne uudemmat versiot, oli lähinnä
niin kuin PS4 ja Xbox One-versioita, kun nämä oli Xbox 360 ja PS3 siinä alun perin. Katsotaas. Extras. Play downloaded. On täällä. Mun täytyy tutkia, että onks nää yksin pelejä. Tietenkään se ei lataa nyt. No joo. Hei, yksi minkä piti katsoa muuten. No eihän nää tietenkään aukee. Näkeekö tää pelissä missään? Ei. Täältä ei näe yhtään kuinka monta nauhuria löys. Ainoa on se achievementti, mikä tulee satasessa, mutta kun sekin jälkeen on niinku 29. Mutta ei, niin, ei siinä. Mä tutkin noin ekstrat, jos ne löytyy, että siellä on ne DLC, että on niin kuin ihan tarinallisia tai sellaisia järkeviä, niin mä pelaan ne. Muuten mä siirryn Infiniteen. Mutta ei siinä. Suosittelen tätä peliä todellakin. Jos teillä on ei ole mitään pelattavaa, tämä yhtään kiinnostaa pienesti, niin hankkikaa tämä vaikka alennuksesta tai niin, en mä lähtisi tämän ikäisistä peleistä enää maksaa täyttä hintaa, mutta alennuksesta, ne, varsinkin ne uudemmat versiot on vähän väliä Steam-alennuksessa, taisi olla just tuossa kesäalennuksessa esimerkiksi. En tiedä. Mikä vittu toi oli? En tiedä. Jees. Ei mulla muuta. Nähdään seuraavan kerran jossain videossa. Todennäköisesti Hell Let Loose tai Bioshock Infinite. Kiitos. Hei.